Seuraavaksi jälleen perinteisempää kenttänäytös. Ohjelmaa luvassa. Energian ympäröimä on tämä Erika Laalohäikiön tekemä ohjelma. 790 voimistelijaa mukana. Laalohäikiö teki ensimmäisen ison kenttäkoreografiansa Helsingin Gymnastradassa vuonna 2015. Ja tämä ohjelma lähtee myös sitten Itävaltaan edustamaan Suomea. Aikuisia naisia on mukana tässä ohjelmassa, yli 12-vuotiaita. Ja tässä nähdään nyt sitten suomalaista naisvoimistelua perinteellä parhaimmillaan. Vauhtia, voimaa, voimisteluvirtaa, mutta vahvoja tunteita unohtamatta. Ja liikekieli on sitä perinteistä. Vartalon liikkeitä, laajoja liikeratoja, vauhdikkaita hyppyjä ja siirtymisiä. Ja sitä suomalaisten osaamaa keskusta liikettä. Thank you.
kansainvälisen voimakkaan nurmikolle sitten vuoden päästä kesällä. ...790 voimistelijaa saavat kyllä upean kokonaisuuden aikaiseksi. Ja tässä ohjelmassa oli paikkamerkit hienosti katsottu. Rivit pysyivät kyllä ihailtavan suorana. Ja ei uskoisi, että ainoastaan yhdet yhteisharjoitukset keväällä nämä ohjelmat tekevät ja ohjelman esiintyjät koko